erittäin hieno ja tämä on mulle ollut aina erittäin rakas tämä. Kiitoksia. Ja tervetuloa kaikki tähän Kalevala-päivän esitelmätilaisuuksiin. Nythän on Kalevalan päivä ja suomalaisen kulttuurin päivä. Ja olen laittanut tänne tämmöisenä symbolina kanteleen tuonne. Kalevalan suurin sankarihan oli tämmöinen soittaja, kanteleen soittaja Väinämöinen. Ja no niin kuin symbolisesti Väinämöisen kannella on nyt tuossa Kristuksen jalkojen juuressa. Ja tavallaan niin kuin Kalevalan lopussa, kun Marjatan poika syntyy Marjasta, niin silloinhan Väinämöinen haetaan tälle tutkijaksi. Ja Marjatan poikahan on Kristus. Eli alkaa niin kuin Kalevala loppuu ikään kuin siihen Kristus syntyy. Ja Kalevala kuvaa sitä, että Väinämöinen haetaan tutkijaksi, tuomariksi, vakavanha Väinämöinen, tuoppon tuossa tuomitsevi. Kun lie poika suolta saaltu, maalta Marjasta syntynyt, poika maahan pantakohon marjamättälle vietäköhön, tahi suolle vietäköhön, puulla päähän lyötäköhön. Eli Väinämöinen ensin tuomitsee sen niin kuin puulla päähän lyötäväksi. Mutta sitten tämä poika puolustaa itseään. Puhui poika puolikuinen, 2-viikkoinen kajahtui. Oho, sinua ukka utra unteloinen, kun olet tuhmin tuominnunna väärin laskenna lakia, eipä syistä suurimmasta töistä tuhmemmistakana itseäsi suolle viety, eikä puulla päähän lyöty. Ja sitten, kun poika oli puolustellut itseään, niin silloin Väinämöinen sitten kastoili, ukko risti ripsahutti, kasti lapsen kapsahutti Karjalan kuninkahaksi ja itse läksi astumahan rannalle merelliselle. Tuossa loi he laulamahan, lauloi kerran viimeisensä, lauloi vaskisen venehen, kuparisen umpipurren. Itse istui perähän, läksi selvälle selälle, virkki vielä mennessänsä, lausui lähtiessänsä. Eli tulee sitten tämmöinen Väinämöisen ennustus. Annappas ajan kulua päivän mennä toisen tulla, taas minua tarvitahan, katsotahan kaivatahan uuden sammon saattajaksi, uuden soiton suoriaksi, uuden kuun kulettajaksi, uuden päivän päistäjäksi, kun ei kuuta aurinkoa eikä ilmaista iloa. Ja sitten Väinämöinen läksi yläsihin maan emihin, alasihin taivoisiin, sinne puuttui pursinensa, venehinensä vesähtyi. Jätti kantelon jäljelle, soiton Suomelle sorean, kansalle ilon ikuisen, laulut suuret lapsillensa. Ja tavallaan tähän mulle tuli mieleen, että toi kantele on tuossa niin kuin symbolisoi tavallaan sitä, että hän jätti sen. Ja tällä tavallahan Kalevala kuvaa Väinämöisen lähtöä ja lopussa on vielä sitten runon lopetussanat, siis tuossa Kalevalan lopussa, jossa vanhat runonlaulajat toteavat, että laulun hiihin laulajoille, siitä nyt tie menevi, uusi ura urkenevi laajemmille laulajille, runsahammille runoille. Ja tässä niin kuin mulla tulee mieleen se ajatus, että vaikka Kalevalassa esitetään maailman synty, ihmisen synty ja henkinen kehitys eri vaiheineen korkeampiin vihkimyksiin asti, voidaan se jättää henkiseksi perinnöksi uusille hiihtäjille rikkaampine runoineen, eli uudelle ajalle, ja uuden maailman tarpeisiin. Tässä Väinämöisen lähdössä ja ennustuksessa huonoista ajoista, jolloin häntä tarvitaan, on samoja piirteitä eri kansoilla. Samalla tavoin hyvästeli atsteekkien Kuatsalkoot kansansa meren rannalla. Ja Pakavat kiittassa sanoo siunattu Herra, oi paarata, milloin hyvänsä vanhurskaus on lamassa ja pahuus saanut ylivallan. Silloin minä itse aina ilmestyn hyvien suojaksi ja pahojen häviöksi, jotta oikeus olisi jälleen palautettu. Minä synnyn ajasta aikaan.
tällaisia yhtymäkohtia, mutta mulla tuli mieleen sitten kuitenkin, niin kuin, minkä mä itse näen Kalevalan niin kuin eduksi tai suuruudeksi, että Kalevalan sankarithan on tämmöisiä niin kuin runonlaulajia ja Kalevalassahan ei niin kuin miekoi eikä sodin ratkaista asioita, mikä on aika harvinaista näissä maailman pyhissä kirjoissa. Että niin kuin Bhagavad Gitassakin, siellähän on ankaria taistelutantereita, missä tuodaan esille vaikkakin symbolisesti, mutta kuitenkin, että Kalevala on siinä mielessä vähän erilainen. Ja monessa uskonnossahan on puhuttu ja odotettu keskushenkilön paluuta. Kristinuskossakin on puhuttu tai Jeesuksen toisesta tulemisesta. Ja sitähän odotti jotkut teosofitkin aikanaan. Ja tietenkään ei kyllä aina ole kyseessä kirjaimellisesti jonkun korkean olennon saapumisesta, vaan on myös puhuttu jostakin henkisestä vuodatuksesta, kuin jostain henkisestä inspiraatiosta. Ja niin kuin voidaan nähdä Suomenkin kohdalla, kun aikanaan Lönnrot kokosi Kalevalan, niin silloin monet, muun muassa taiteilijat, inspiroituivat aiheesta ja maamme koki tämmöisen henkisen heräämisen, tai kansallisen heräämisen ehkä enempi. Ja voidaan sitä sanoa eräänlaiseksi Väinämöisen uudeksi tulemiseksi. Sitten oli semmoinen kohta, mitä mä tässä pitkään mietin tässä esitelmää tehdessä. Ja mullahan oikeastaan kävi niin, että voisin kertoa, että mä Kalevalan luin ensimmäistä kertaa joskus 16-vuotiaana Sveitsissä. Ja sitten kun mä tätä esitelmää valmistelin, niin mä olin Intiassa. Että ikään kuin, tällaista perspektiiviä, että näki niin kuin jotenkin asiat eri lailla, että ehkä oli siinä, että monesti tuntuu, että jos sä oot jossakin niin kuin sisällä ja lähellä, niin sä et näe sitä niin kuin sellaisessa kuvakulmassa, että on niin kuin tarvinnut semmoista, tai se on ollut tullut niin kuin sitten sitä kautta ehkä. Ja silloin mulla tämmöinen ajatus, joka liittyy niin kuin osittain omaan kokemukseeni, että kun Suomessa järjestettiin aikoinaan tämä ETY-kokous 1975, mä olin siviilipalveluksessa tuossa tie-vesirakennushallituksen, silloin se pääpaikka oli tuossa Etelä-Esplanaadilla. Ja me seurattiin sieltä sitten, kuinka tällaisia suurvaltojen päämiehiä kuljetettiin näissä autosaattueissa näihin kokouspaikoille. Ja silloin niin kuin siinä oli semmoista historian siipien värinää. Mä koin sen ja varmaan moni muukin. Ja myöhemmin sanottiin, että maailmalla yleensä, että siinä oli siinä kokouksessa jotain semmoista erikoista. Ja puhuttiin Helsingin hengestä. Ja sitten katsoin vähän sitä tavallaan sitä tapahtumaa, niin silloinhan oli mukana 35 maan valtion päämiehet ja Albaniaa ja Andorraa lukuun ottamassa kaikki Euroopan valtiot. Ja siellä oli myös Yhdysvalta ja Kanada. Sinne osallistui Leonid Brezhnev, Neuvostoliiton sillä aikana johtaja. Sitten oli Gerald Ford, oli Amerikan presidentti. Olof Palme oli siinä mukana siellä ja muita näitä tietysti tämmöisiä päämiehiä. Ja sitten sanotaan, että se oli kyseessä kaikkien aikojen suurin tapahtuma Suomessa Helsingin olympialaisten ohella. Ja siellä tapahtui tämmöinen päätösasiakirja jakatu 4 osaan tai koriin, niin kuin sanottiin. Ensimmäinen osa käsitteli Euroopan turvallisuuskysymyksiä, toinen yhteistyötä taloudellisessa mielessä, tieteessä ja ympäristönsuojelussa, kolmas oli yhteistoimintaa humanitaarisilla aloilla ja 4. sitten seurasi tätä seurantaa ja tulevia kokouksia. Mutta sitten tästä seurasi tämmöinen lisääntyi kulttuurivaihto ja etenkin ihmisten ja ihmisoikeuskysymyksen nostaminen esille. Ne edisti toisin ajattelijoiden liikehdintää itäisessä Euroopassa. Ja sitten se myötä vaikutti syksyn 1989 vallansiirtoihin sosialistisissa maissa sekä myöhemmin Neuvostoliiton lakkaamiseen valtiona. Näin esitetään, että tämä vaikutti. Ja sopimuksen innoittamana useisiin Varsovan liiton maihin syntyi niin sanottuja Helsinki-ryhmiä ajamaan ihmisoikeusasiaa sekä edistämään ajatuksen ja ilmaisun vapautta. Ja silloinhan yleisesti puhuttiin tästä
Se mikä sitten niin oikeastaan tähän mulla liitti tämän, niin silloin sitten tämmöisessä lehtihaastattelussa tämmöinen puolalainen kirjailija Józef Olza Michals oli antanut lehtihaastattelu Suomen maassa, joka on julkaistu vuonna 1977. Tämä kirjailija oli kääntänyt Kalevalan puolaksi ja hän totesi sitten, että tänään sairastuva sivilisaation taustaa vasten loistaa vielä valoisampana Kalevalan tähti ja sen arvot tulevat esiin myös tämän päivän Euroopan ja koko maailmankin kulttuuria ajatellen. Kalevalan painopiste on rauhanomaisessa työssä ja sen kautta saavutettavassa menestyksessä. Siinä on omalla tavallaan viittaus rauhanomaiseen rinnakkaiseloon, joka on Helsingissä pidetyn etykokouksen päätöskirjan ydin. Ja tämä oli minusta aika mielenkiintoinen asia ja havainto, että tällä tavalla voidaan nähdä sen Kalevalan ja kalevalaisen kulttuurin sitten vaikuttavan maailmalla. No taiteilijat, niin kirjailijat, kuvataiteilijat kuin muusikotkin ovat usein taiteellisessa herkkyydessään ja inspiraatiossa kokeneet henkistä todellisuutta ja tuoneet esiin sitä omassa työssään. Näin myös Suomen itsenäisyyttä edeltävänä aikana Kalevala innoitti monia niin sanottuja suurmiehiämme, joista ainakin osan Pekka Ervast nimeää Väinämöisen opetuslapsiksi. Ervast oli kuitenkin se, joka toi esille kaikkein itsetietoisemmin ja selkeämmin Kalevalan henkisen perinnön yhdessä pääteoksessaan Kalevalan avain, jonka esipuhe on kirjoitettu Sammatissa vuonna 1916, eli tasan 100 vuotta sitten. Tämä vuosi onkin 100-vuotisjuhlavuosi meille, jotka arvostamme Kalevalaa, kuten Pekka Ervast. Mutta jos palaan tuohon puolalaisen Kalevala-käännöksen tekijän ajatukseen sairastuvasta sivilisaatiosta, niin näyttää kyllä siltä, että elämme vielä selvemmin kuin tuolloin 1975 aikaa, jolloin ei ole aurinkoa, ei kuuta, ei ilmaista iloa. Maailmalla soditaan monin tavoin ja pommeja räjäytellään, itsemurhaiskuja tehdään ympäriinsä ja viattomia ihmisiä kuolee, loukkaantuu ja menettää kotinsa. Kaikki tuo ulkonainen kärsimys on seurausta jostakin, josta me kaikki olemme osallisia. Tämä nykyinen elämäntapa ja ajattelu on johtanut siihen, että olemme menettäneet otteemme jostakin syvemmästä tietoisuudesta. Nykyinen teknologia kuljettaa meidät vaivattomasti maapallon toiselle puolelle tai pääsemme sinne virtuaalisesti tutusta ympäristössämme. Olemme helposti kuin koko maapallon sykkeestä ja meidän on seurattava aikaamme jopa arkisen työmme takia. Töiden paineet uuvuttavat ja taustalla voi olla pelko irtisanomisesta. Monenkaan mielenterveys ei kestä kaikkea sitä kuormaa, jota kasaantuu. Nykyihmistä on sanottu huoneihmiseksi, koska suurin osa ajasta vietetään sisällä, luonnossa liikkuminen on jäänyt, koska sitä ei tarvita enää hengissä säilymisen kannalta. Ehkäpä kuitenkin kaikki se tehdään mielenterveyden kustannuksella. Joku hinta siitä on maksettava, että ihminen eristäytyy meitä pinnallaan kantavan ja elättävän maapallon, tai niin kuin jotkut sanoo äiti maan, luovista energialähteistä. Kalevalassa samoin kuin muissakin kansanrunoissa kuvataan elävästi luonnonhaltijoita elämäämme kuuluvina. Metsässä hallitsi Tapion kansa, jonka suojissa ja suostumuksella taattiin turvallinen kulku luonnossa ja metsästys ja marjastus onni. Ahti oli vesien hallitsija, jonka anteihin vedottiin. Taivasta hallitsi ukko ylijumala. Yläilmoissa olivat myös Kuutar, Päivätär ja Ilmanimpi. Maan alla hallitsivat maahisten, mannun eukon ja maan haltioiden valtakunta. Kasvit, kivet, taivaan kappaleet ja niiden myötä koko eläinmaailman kirjo, eli elämänsä ihmisen rinnalla, ihmisten elämään tiiviisti liittyen. Hyvien haltioiden ja voimien lisäksi oli myös pahoja haltioita, joita tuli myös lepytellä. Nykyaikainen sivistynyt ihminen, siis tämä huoneihminen,
pitää tuota taikauskona eikä näe sen syvempää puolta. Meidän kansanrunoudessamme ja myös muiden luonnonkansojen suhde luontoa kohtaan on kunnioittava. Eivät metsän, veden ja maan rikkaudet olleet heille kylmiä aineellisia arvoja, joita arvioitiin vain taloudellisen hyödyn kannalta ja käytettiin vain omaksi hyödyksi. Kaikkeen liittyy korkeampi arvo. Metsä oli Jumalan metsä, meri Jumalan meri, maa Jumalan maa ja taivas kuului ylijumalalle, hattaroiden hallitsijoille. Eläimiä kunnioitettiin ja arvostettiin, kaikki oli elämää, jumalaista elämää, jossa ihminen oli vain osa, ollen tasavertainen muun luomakunnan kanssa. Tätähän on sanottu panteismiksi, kaikkijumaluusopiksi, jonka mukaan Jumala ei ole maailman ulkopuolella, vaan sisältyy maailman kaikkeuteen. Kristillinen kirkkohan vastustaa tätä pitäen sitä pakanallisena ja näin ollen vääränä. Ja itse olin ihan tässä hiljakkoin erään sukulaiseni hautajaisissa, jossa tavallaan pastori ikään kuin lohdutteli, että Jumala on, kuvasi vielä, että Jumala on siellä jossakin kaukana meistä, mutta näkee jollain tavalla meidät. Ja tämä tuntuu minusta, tai on aina tuntunut vieraalta, koska vanhojen suomalaisten tapaan koen, että Jumala on kaikessa, on myös minussa, on siis lähellä. Tämmöisiä tunnettuja panteismin kannattajia mainitaan muun muassa stoalaiset Plotinos, Bruno, Spinoza, Hegel ja Schopenhauer. Nykyisin on herätty huomaamaan, että suhde luontoon ja sen rikkauksiin on väärä. Maaperän energia, raaka-ainelähteet ovat vähentyneet. Maaperä köyhtyy ja ilma ja vesi saastuu. Nämä ovat vakavia ongelmia tänä päivänä ja osoittaa sen, että pelkästään aineellisten rikkauksien tavoittelu itsekkäässä mielessä johtaa huonoon lopputulokseen. Vaikka suhde luontoon on suurelta osin etääntynyt, on kuitenkin tutkimus luonnosta ja sen vaikutuksista ihmisiin ja ympäristöön lisännyt tietoa ja on osin myös selittänyt vanhojen uskomusten taustaa. Ja ne tapahtuvat, mitkä ajateltiin aiheutuvan erilaisten luonnonhenkien taholta, pystytään osittain todistamaan hienommissa aineosissa tapahtuina, kuten esimerkiksi tällaiset niin sanotut metsäkylvyt tai puiden kommunikointi keskenään. Näitähän on tutkittu tänä päivänä ihan tieteellisin keinoin ja tultu ihan samoihin havaintoihin kuin vanhat uskomukset, ne vaan selitetään eri lailla. Ja tämmöistä kasvien terapeuttista vaikutusta on paljon tutkittu ja sitä pystytään käyttämään myös terapeuttisena hoitomuotona. Ei ehkä uskota luonnonhenkiin, mutta voidaan mittauksin todeta, kuinka kasvin kosketus saa aikaan ihmisessä erilaisia rauhasten toimintoja ja ne tuottavat aineita, jotka antavat meille mielihyvää. Ja pelkkä vihreän luonnon tai veden näkeminen tai kuuleminen saa aikaan positiivisia vaikutuksia. Maassa elävät rihmastot ja pieneliöt viestittävät kasveilta toisille tietoja, joita on ruvettu tutkimaan. Myös kasvien ilmaa puhdistavaa vaikutusta on tutkittu ja hyödynnetty muun muassa avaruustutkimuksissa NASAn toimesta. Tämä aihe on erittäin laaja ja mä oon joskus sitten tästä pitänyt esitelmänkin. Mutta kaikki tämä kuitenkin tuo lähemmäksi nykyisen ymmärrystä kalevalaisen viisauden, tai ainakin osia siitä. Ja sitten vielä tähän vaikutukseen, mitä tänä päivänä, niin nythän eletään vihervuotta, joka on ympäristöministeriön nimeämä teemavuosi, joka tavoitteena on herättää yksittäiset ihmiset ja yhteisöt ja yritykset toimimaan paremman ja viihtyisämmän elinympäristön puolesta. Ja tämän vuoden pääteema on kestävä suomalainen maisema. Ja sitten alateemoinahan on kaupunkiviljely ja lähiruoka, mitkä on kaikki meille tietysti tärkeitä. Ja tavallaan tämmöinen sloganina on minun maisema maalla ja kaupungissa. Että tämmöiseen on kiinnitetty huomiota ja näitä tämmöisiä puistokävelyjä esimerkiksi varmasti kesällä Helsingissäkin suorittaa ja suosittelen, että kannattaa mennä
Tai sitten tietysti metsäkävelyä, kun metsä on lähellä niin kuin minulla, mutta kaikki se luonto, niin se antaa jo sinällään liikkuessa ihmiselle paljon semmoista, mitä ei pystytä mittaamaan välttämättä, mutta se näkyy ja tuntuu. Mutta tämmöistä ihmisen ja luonnon suhdetta kuvaa hienolla tavalla, tai kuvataan Kalevalassa hienolla tavalla, kun Väinämöinen kaatoi suuren kasken, että hän pääsi kylvötöihin. Eli Kalevalan sanoin, siitä kaatoi kasken suuren, mahottoman maan alisti. Kaikki sortipuut sorjat, yhden jätti koivahaisen, lintujen leposijaksi, käkösen kukuntapuuksi. Ja kun paikalle sitten lensi kokko, joka kysyi, miksi puu on jätetty, ja kuultuaan vastaan sen totesi, että hyvinpä sinä laait. Ja kokko sitten sytytti tämän kasken Väinämöiselle. Niin sitten myöhemmin, kun Väinämöinen Pohjolan matkallaan joutui veden valtaan, niin hänet pelasti pulasta samainen kokko, joka toteaa, että mie sinut merestä kannan, minne mielesi tekevi. Vielä muistan muunkin päivän, arvon ajan paremman, kun ajoit Kalevan kasken Osmolan salon sivallit. Heitit koivun kaatamatta puun sorean seisomahan linnuille lepeämiksi, itselleni istuimeksi. Että tässähän on tavallaan esimerkki siitä, kuinka ihmisen ja luonnon yhteistyö, kuinka niin kuin luonto muistuttaa hyväntekijänsä. Tämä on niin kuin yksi esimerkki. Ja samanlaista yhteistyötä kuvataan, kun koivu itki kohtaloaan, niin Väinämöinen valmisti siitä kanteleen ja sai sitten vielä niin kuin tammelta naulat vääntimehet visaperähän. Ja immeltä hän sai hiukset, tai niin kuin tavallaan luonnolta nämä kanteleen ainokset ja semmoisesta kanteleesta tai semmoista koivusta vielä, mikä itki kohtaloaan. Että mitä semmoinen niin kuin vertauskuvallisesti sitten merkitsee. Niin sitten sitä tämä Väinämöinen sitten soitti. Kielin kantelo kajasi, vuoret loukkui, paet paukkui, kaikki kalliot tärähti. Kivet laukkui laidehilla, somerot vesillä souti. Petäjät piti iloa, kannot hyppi kankahilla. Käkyset Kalevan naiset, kesken kirjan neulomisen, ne tuohon jokena juoksi. Kaikki virtana vilisi, nuoret naiset naurusuilla. Emännät ilolla mielin, soittelua kuuntelemaan, iloa imehtimään. Mie oli miehiä lähellä, ne kaikki lakit käestä. Mie oli akkoja lähellä, ne kaikki käsi poskella. Tyttäret vesissä silmin, pojat maassa polvillansa. Kanteloista kuuntelivat, iloa imehtivät. Sanoivat samalla suulla, yhdellä kielellä kerkesivät. Ei tuota ennen kuultu, noin suloista soitantoa, sinä ilmoisna ikänä, kuuna kullan valkeana. Kuului kuutehen kylähän, ei ollut sitä otusta, kun ei tullut kuuntelemaan tuota soittoa suloista, kajahusta kanteloisen. Tämä on minusta hieno kuvaus siitä luonnon kanssa yhteistyössä toimimisesta, että miten se antaa ne aineet ja soittoa varten ja mitä se niin kuin kuvaa sitten ehkä ihmisen henkisessä elämässä. Ja tätä soittoa sitten kuunteli myös kaikki metsäeläimet, linnut, kalat, jopa matoset maanalaiset. Ja sitten vielä jatkuu, että Väinämöinen soitti huoneessa honkaisessa. Niin katot kajahtelivat, permannot pemahtelivat, laet lauloi, ukset ulvoi. Kaikki ikkunat iloitsi, kun hän kulki kuusikossa, vaelteli petäjikössä. Kuusaset kumarteli he, männyt mäellä käänteli he, käpöset keolle vieri, havut juurille hajosi, kun hän liikahti lehossa tai astahti aholla. Lehot leikkiä pitivät, ahot ainaista iloa, kukat kulkivat kutuihin, vesat nuoret notkahteli. Että tällä tavalla niin kuin luonto reagoi. Ja tämä Väinämöisen soitto sijoittuu sitten tuonne Kalevalan lopulle, aika loppupuolelle, kun taas sen koivun jättäminen laulupuuksi on niitä Kalevalan alkupäärunoja.
Ja näissä molemmissa tulee esiin viisaan ihmisen Väinämöisen luontosuhde. Ilman sitä me emme kenties selviä totuuden etsinnässä mielenrauhamme säilyttäen ja lopulta sitten valaistuen. Ja näiden kahden runon välillä Kalevala kuvaa totuutta etsivän ihmisen etenemistä henkisellä tiellä, älyn ja tunteiden puhdistamista, vihkimyksiä aina valaistumiseen asti. Ja tämä Väinämöisen soitto on niitä upeimpia kuvauksia Kalevalassa, joka on minua henkilökohtaisesti ainakin koskettanut. Tämä on runoissa 41. runo ja sen toisinto on runoissa 44, jossa tulee ilmi vanhojen suomalaisten syvä kunnioitus luontoa kohtaan. Ja kuten Pekka Ervast kirjassa Kalevalan avain toteaa, että luontokappaleet ovat täynnä tajuntaa ja tunnetta, yhtä läheisiä ihmisille kuin elävät olennot. Ihminen onkin vain rengas suuressa luomisen ketjussa, veli ja vertainen luonnon kaikkien olioiden kanssa. Vähän myöhemmin samasta runosta Ervast kirjoittaa: hänen suhteensa luontoon ja luonnon suhtautumista häneen soittoa kuunnellessa näkyy siis, millä tavalla suomalaiset tietäjät käsittivät, miten he kokemuksesta tiesivät, että ihmisen ja muun maailman suhde toisiinsa on. Saamme siis kuvauksesta semmoisenaan sen suuremmoisen opetuksen. Yli-ihmisen mahtavin ominaisuus on hänen miltei rajaton valtansa luonnon yli. Ei hän ole sitä väkivallalla eikä pelottavalla keinolla saavuttanut, vaan rakkaudellaan, kauneuden ja totuuden voimalla hän on valloittanut luonnon sydämen ja voittanut sen myötätunnon. Raamatussahan myös mainitaan, kuinka koko luomakunta odottaa Jumalan poikien tulemista. Odottaa sitä, että ihmisestä tulee tämmöisiä Jumalan poikia. Ja Intiasta on myös tällaisia esimerkkejä, kuinka Pyhä Joogi istuu mietiskellen, eivätkä eläimet pelkää häntä, linnut tulevat lähelle, eivätkä petoeläimet vahingoita, vaan asettuvat ikään kuin hänen jalkojensa juureen. Samalla tavoin kuvataan tämmöiset tarinat Franciscus Assisilaisesta, että kuinka linnut tulivat kuuntelemaan hänen puheitaan ja jossain kertomuksessa kuinka lähivuoden pelottava susi oli, joka oli aiheuttanut pelkoa ja tappanut lampaita, niin tuli Fransiskuksen juureen, jalkojen juureen, ja tämmöisiä niin kuin pieniä patsaitakin myydään tuolla Assisissa kuvaamaan, että Fransiskuksella on olkapäällä toinen lintu tuossa ja jalkojen juuressa on sitten se susi. Näistä on maalauksia ja veistoksia niin kuin muistuttamassa sitä, mutta nämä kaikki kertoo osaltaan sitä, että tämmöinen pyhä ihminen, niin hänen suhde tähän luontoon, niin se on niin tasapainossa ja että hän on sitten niin kuin suhteessa, ja luontokappaleet ehkä ymmärtää vielä paremmin sen tai vaistoaa sen. No sitten voisi tietysti kysyä, että ketkä on sitten jatkanut ja ylläpitänyt tätä jonkunlaista hehkua, jos sanoisi niin, tätä kalevalaista henkisestä perinnöstä. Ja ensimmäisenä tietysti tulee mieleen tämmöiset taiteilijat, niin kuin Kaleen Kallelasta, voisi sanoa Heikki Virolaisen ja mitä muitakin nykyajan taiteilijoita. Ja tällä hetkellä tänä päivänä ihan varmaan kohta puoliin tuolla Keravalla, kun on tämä näyttely Alpo Jaakolan ja Heikki Virolaisen yhteisnäyttely heidän töistään, niin siellä on Seppo Uunonen jollain tavoin, kun hän tunsi nämä molemmat, ja hän on tämmöistä Kalevala, voisi sanoa antroposofien piirissä, tämmöistä Kalevala-tutkimusta ja Kalevala-kouluakin pitänyt, niin hän on järjestänyt, että siellä on semmoinen tilaisuus, jossa sitten hän esittelee näitä Heikki Virolaisen Kalevala-aiheisia veistoksia, kertoo niistä, ja sitten hän on kutsunut Jarmo Anttilan ruusuisesti johtaa myös mukaan sinne, että sitten pitää tämmöisen Kalevala-tilaisuuden siellä ja että Heikki Virolainenhan oli ruusuristiläinen ja monelle ruusuristiläiset tuttua. Hänellä oli
mielestäni loistavia kalevalaisia ja myöskin muitakin veistoksia. Ja hänellä oli tämmöisiä aika hauskojakin nimiä. Tietysti hänellä on kristiinnaulattu Väinämöinen, mikä tähän Kalevalaan tulee mieleen, mutta sitten kun hänellä oli jotain tämmöisiä Leo Tolstoi-aiheisia, kun hän oli siihen, niin oli semmoinen nimi jostain, että Leo Tolstoi on katolisen kirkon kirouksessa, tämän niminen veistos. Seuraava veistos on Leo Tolstoi on edelleenkin katolisen kirkon kirouksessa. Mutta että hän niillä nimillä tietysti halusi niin kuin tuoda esiin, mutta kyllä ne on koskettavia ne hänen veistoksensa. Mutta tietysti on paljon muitakin kuvaveistejä ja maalareita suomalaisia, jotka tässäkin on yksi esimerkki, hieno Kristuspatsas. Ja sitten tietysti Kalevala-aiheisia sävellyksiä kuultiin alussa Sibeliusta. Sibelius teki paljon Kalevalasta. Melartin, joka on monelle ruusurittiläiselle tuttu. Ja sitten tietysti kaikkia ei tässä voi luetella, eikä voikaan luetella, mutta joitain vaan. Ja sitten esimerkiksi kirjailijoista Juhani Aho, joka tässä kirjassa on Kevät ja takatalvi, joka on eräänlainen historiallinen kuvaus siitä ajasta, jolloin näitä Kalevalan runoja Lönnrotkin keräili ja sitten oli tämä kalevalainen innostus. Niin siinä ja sitten siellä on nämä Suomen suurmiehet on siinä romaanissa, jos joku on lukenut sen, niin tietää, se on ihan hieno kirja. Niin siinä hän tuo tämän saman ajatuksen, minkä Pekka Ehrvast toi aikoinaan myöskin, että Suomessa voisi syntyä uusi sivistys, jossa yhdistyy tämä vanha kalevalainen viisaus ja kristinusko. Että tämä on aika huikea ajatus niin kuin siitä, että ne voi yhdistyä. Ja Pekka Ehrvast tavallaan toi sitä, että sitä kautta, jos me ymmärretään tämä Kalevalan viisaus, niin sitä kautta me ehkä vaan nimenomaan opimme ymmärtämään kristinuskon todellisen niin kuin syvällisen viisauden, mitä se oikeasti on, se esoteerinen kristinusko. Ja että sillä tavalla kalevalainen viisaus jotenkin niin kuin tuntuu jotenkin niin lähellä olevan sitä. Et tietysti voidaan osin selittää, että osa näistä runoista on syntynytkin vasta kristinuskon ajalla ja sanotaan, että Lönnrot jopa sinne itse vähän niin kuin runoili osan, että sen takia ehkä jotkut pitää Kalevalaa semmoisena, että se ei ole niin kuin oikea. Että on niin paljon kansanrunoja, missä on paljon viisautta ja tietoa, mutta Ehrvasti sanoi, että nimenomaan Kalevala on koottu niin hienosti, että siinä on yhtenäisenä kokonaisuutena tämä viisaus, vaikka sitä paljon löytyy muualtakin. Sitten tietysti niin kuin totta kai Lönnrot, joka oli Kalevalan kokoaja, niin hän oli tämmöinen suurmies ja varmasti sitä toi sitä omalla työllään sitä viisautta ja henkeä. Ja niin kuin Pekka Ehrvast hänestä sanoi, että hän oli tämmöinen viimeinen suuri runonlaulaja. Hän itse osasi, ja niin kuin Lönnrot itse kertoo, että hänellä oli niin kuin ikään kuin tämmöinen inspiroija, joku henki tai joku suurempi, joka häntä inspiroi. Ja Lönnrotin luontosuhteesta muuten kertoo, että hän oli lääkäri, hänellä oli parantamisen taito, niin myös kertoo se, että kun hän kierteli, jos ajatellaan sen ajan Suomea, hän kierteli ympäri tuolla Itä-Karjalassa ja tuolla pitkin, jotka on ihan niin kuin korpea ja tiettömien taipalien takana, niin hän joutui sitten pyytämään yösijaa noista taloista. Niin hän sanoi, että hän aina katsoi niin kuin sinne taloon, että jos siellä oli ikkunalla kukkia, niin hän niin kuin meni sinne pyytää yösijaa, koska jos ihminen kasvattaa kukkia, niin ei hän voi olla paha. Tämä oli niin kuin Lönnrotin näkemys. Ja se on varmaan aika hieno näkemys, että kyllä semmoinen herkkyys niin kuin, ja semmoinen, niin sitten, ja joku näkikö, sitten voidaan ajatella, että ehkä hänellä oli vähän tämmöistä selvänäköistäkin puolta, vaikka kyllä hän kertoo, että hän oli aika tukalissa tilanteessa, että kyllä henkensä puolesta sai pelätä välillä, kun kyytiä pyysi siellä, että kun meni jossain porukoissa ja siellä oli kyllä aikamoista sakkia niin kuin siihen aikaan, joskin oli näitä suuria runonlaulajia. No, Topelius on yksi tietysti tämmöinen suuri mies, joka on tätä Kalevalan
inspiraatiota omissa teoksissaan tuonut. Sitten on semmoisia ansiokkaita tieteen taholta muutama semmoinen, mikä mun mielestä on mainitsemisen arvoisia, niin kuin Martti Haavio, jolla on suomalainen uskonto, mikä se on kuitenkin on tutkinut näitä Kalevalan runoja ja tullut niin kuin hyvin lähelle tätä samaa näkemystä, mitä esimerkiksi Ervasti vertaillessaan eri maailman uskontoihin ja mytologioihin. Ja sitten eräs mielenkiintoinen oli tämä Martti Kuusi, joka arvosti myös Pekka Ervastin näkemystä, koska hän aikoinaan niin kuin toi esiin, että kun hän arvosti Kalevalan avata silleen, että sanoi, että synkretistina ja ekumeenekkona Pekka Ervasti oli edellä aikaansa ja kaikki edellä meidänkin aikaamme. Ja nimenomaan hän tähän Ervasti Kalevalan avaimeen ja Kalevalan tutkimukseen tämän liitti. No, antroposofien keskuudessahan on Kalevala arvostettu myöskin sen vuoksi, että Rudolf Steiner piti aikoinaan esitelmiä Kalevalasta käydessään Suomessa, ja silloinhan Pekka Ervasti oli se tulkki, joka käänsi ne suomen kielelle. Nythän niistä on tullut joku kirjakin. Mutta teosofia ja ruusuristiläisten innoittajana on myös ollut H.P. Blavatsky, joka jo 40 vuotta Kalevalan ilmestymisen jälkeen otti siitä otteen pääteokseensa Salaisen opin toisen osan alkuun. Ja hän myös kirjoitti merkittävän artikkelin Kalevalasta Lucifer-aikakirjassaan. Ja tuo artikkelihan on käännetty semmoista, mitä on okkultismikirjassa, Uno Poreen käännös, semmoinen mikä on meilläkin tuolla myynnissä. Että jos jotain kiinnostaa, niin siinä on. Eli Blavatsky on ehkä se ensimmäinen tämmöinen, joka on henkiseltä kannalta Kalevalaa niin kuin tiettävästi näistä teosofisista tutkijoista, että Pekka Ervastikin sitten vasta myöhemmin. Silloin tietysti Pekka Ervastin okkultisista tutkimuksista, ja se on niin kuin syvällisin ja meille niin kuin tärkein. Ja nimenomaan tämä Kalevalan avain, joka on nyt 100-vuotias. Ja myöskin ruusuristin pitkäaikainen johtaja Uno Pore teki ansiokasta työtä tällä saralla. Ja sitten vuodesta 1905 vuoteen 1987 on runsaat 30 nimeä, jotka esitelmissä ja lehtikirjoituksissaan ovat tutkineet kalevalaista viisautta. Ja tämmöisen on kaivannut niin kuin ruusuristilehdistä Eeva Rissanen, joka itsekin oli ansiokas Kalevalan tutkija, ja hän oli aikoinaan Etelä-Suomen Sanomien päätoimittajana. Toimi pitkään, että se oli jo silloin niin kuin siihen 87 vuoteen asti runsaat 30 nimiä. Ehkä nyt on jotain nimiä vielä tullut lisääkin tähän Kalevalan tutkimukseen. Minun nimi ei ole tullut lisää, koska mä olin jo silloin vaatimattoman esitykseni Kalevalasta esittänyt, ja hän sanoi, että hän oli noteerannut senkin tähän listaan. Mutta on tällaisia nimiä paljon, ja sitä on tutkittu, ja eihän tässä tietenkään kaikkia voi mainita, että varmasti niin kuin osaltaan arvokasta Kalevalaa työtä tehdään esimerkiksi antroposofien keskuudessa, ja Seppo Huunonen, jonka erittäin hyvin tunnen ja joka omalla sarallaan sitä tekee, mutta myös täällä Ruusuristissa on Kauno Mannoselta on tullut myös tämmöinen Kalevala-kirja, ja sitten on tämä, missä on koottu Niilo Rissasen, Eeva Rissasen ja Sylvi Pöyryn ansiokkaita Kalevala-esitelmiä tämmöiseksi kirjaksi, missä on paljon, ihan voi sanoa, että he nimenomaan ehkä tuovat enemmän just näitä rinnan näitä Martti Haavion tutkimuksia ja ehkä tämän päivän niin kuin ihmisille, että suosittelen kyllä lämpimästi. Mutta mikä sitten saa ihmiset innostumaan Kalevalasta? Että varmasti tuo kaunis runollinen kieli, joka ainakin minuun on vaikuttanut ja varmasti hyvin moneen. Ja pitkään Kalevalassa on ollut, tai tästä Kalevalasta on ollut semmoista kansanperinnettä, että on vähän niin kuin mä oon joskus sanonut,
vähän sellaista tuohivirsukulttuuria, että virsut jalassa tanssitaan ja soitetaan kannelta. Mutta se on omalla tavallaan pitänyt tietysti yllä sitä Kalevalaa ja ehkä inspiroinut sitten ihmisiä. Mutta myös se vanha viisaus, mitä Kalevala edustaa, niin se on ollut semmoinen tärkeä puoli. Ja sitten olen ymmärtänyt, että Pekka Ervastin kirjoituksesta, että meitä inspiroi näkymättömästä maailmasta meidän oma kansallishaltijamme Väinämöinen. Tai sitten jotain voi jopa inspiroida jonkinasteinen vihkiytyminen kalevalaisiin mysteerioihin, niin kuin Pekka Ervast kertoo omana kokemuksenaan. Ja tästä Väinämöisestä sellaisena kansallishaltijanahan Ervastilla on Uudesti syntyvä Suomi-kirjassa. Hän kertoo, niin kuin, että ja jossain muissakin yhteyksissä, että tämä Väinämöinen alun pitäen oli tämmöinen viisas tietäjä, korkeasti vihitty, joka otti erikoisen tehtävän ja sitten erikoisten tapahtumien kautta oli sitten, hän vähän kuvaakin niitä, kuinka hän sitten kohosi ikään kuin tämän korkeaksi deevaksi ja Suomen kansallishaltijaksi ja tavallaan niin kuin tämän korkean deevan ja kansallishaltijan vaikutusta sitten on meissä sitten, se vaikuttaa, niin kuin sanotaan, että se maaperä, johon me synnymme, sillä on joku vaikutus meihin ja meidän sydämemme on ikään kuin siinä. Pekka Ervast kertoo myös sen, kuinka Jeesus, kun puhutaan, että Jeesus meni Tuonelaan ja muihin henkimaailman tasoille, että hän opetti kuolleita, mutta hän opetti myös enkeleitä ja deevoja ja muita näkymättömän maailman asukkaita. Ja sanotaan, että sitä kautta myös Väinämöinen, joka oli jo silloin korkea vihitty ja Suomen kansallishaltija, niin hän kuuli näistä Jeesuksen tai Kristuksen uuden ajan opetuksista ja hänestä tuli Kristuksen oppilas. Ja Pekka Ervast itse kertoo, kuinka hän tapasi Suomessa aikoinaan silloin Jyväskylässä kävellessään 2 tämmöistä korkeata deeva-olentoa, jotka tekivät työtä tämän uuden liiton, uudenlaisen liiton tai henkisen näkemyksen puolesta. Ja hän sitä kuvailee, mä en muista missä, mutta kuitenkin niin kuin kuvaa semmoista tapahtumaa, että tämmöisiä deevoja olisi tullut niin kuin sieltä Suomeen sitten sieltä Kristuksen ajoilta, että heidän ikänsä ja elämänsä on, mä en niistä niin tarkkaa tiedä, mutta mä oon ymmärtänyt, että sillä tavoin sitten Väinämöinenkin on löytänyt tämän Kristuksen ja sanotaan, että tai minä haluan sen näin ilmaista, että Väinämöinen laskenut ikään kuin kanteleensa tämän Kristuksen jalkojen juureen ja todennut, että niin kuin vaikka hän siinä alussa niin kuin niissä runoissa vähän totesi, että olisi puulla päähän lyötävä, mutta kuitenkin niin kuin totesi sen niin kuin Karjalan kuninkaaksi, eli se on tulkittavissa niin, että se on se sen ajan maailman tai koko tämän maailman kuningas, suurin henkinen johtaja. Ja Väinämöinen on Ervastin mukaan sitten niin kuin hänen oppilaansa. Ja sillä tavoin nämä Kalevalan opetuksista tulee ikään kuin tämmöisiä uudenlaisia ja uusia inspiraatioita, voisi sanoa niin. Mutta sitten Kalevalan loppurunon sanoin, suuni jo sulkea pitäisi, kiinni kieleni sitoa, laata virren laulannasta. Kiitoksia.